En mä pyydä liikoja, pyydän palan tutsua ja pari suusia ja pari stoja. Nyt tehdään seuraavaksi kaikille tuttu penkki. Kahaus. Hei, penkki tänne. Penkki. Penkille. Hän käy makaamaan penkillä. Kädet suoraksi. Siitä semmonen vähän hartioita leveämpi ote, noin. Ja siitä lähtee sitten kevyet pumppaukset. Noin, kyynärpää menee nätisti sivulle. Ja siitä toistoja. Semmonen 8-10 toistoa. Ja vielä muutama. Ja sieltä. Ja kerta vielä. Ja tänne näin. All right.